Mitkä ovat parhaat piirteesi kentällä ja kentän ulkopuolella? No kyllähän tuo sitten, jos se pallo siihen mailahan osuu, niin kyllähän se aika lujaa tuppaa sitten lähtemään, ainakin silloin tällöin. Ja mä oon aika hyvä nollaamaan edellisiä suorituksia, että en mieti niitä epäonnistuneita, vaan menen seuraavaan. Ja mitähän ulkopuolella? No mä oon semmonen lepposa kaikkien kaveri siellä kopissa viihdyttämässä muita. No niin, miksi olet sitten valikoitunut tähän lyöjäjokerin rooliin? No itse asiassa mä olin tosi pitkään vaihtaja kautta kotiuttaja, että tykkään enemmän vaihtaakin. Mutta sitten täällä Nallen kanssa kun tuli tekemisiin, niin Nalle jotenkin mut laittoi tuohon enemmän lyömään, niin sitä kautta sitten enemmän lyöntihommia. Miten on mennyt omat ensimmäiset pelit? No ei ole kyllä mennyt häppöisesti, mutta tästä on vaan hyvä lähteä vaan parantamaan. Onko sulla jotain henkilökohtaisia tavoitteita tälle kaudelle? No kyllähän ne tavoitteet laitetaan sinne syksyn puolelle ja kyllä mulla on tavoitteena olla vielä parempi kuin mä olin viime vuonna pudotuspeleissä. Minkälainen joukkue Kirittäret on ollut pelata? Hirveän mukava, lepposa, erilaisia tyyppejä paljon ja saa tehdä rauhassa jokainen sitä omaa hommaansa ja Nalle hyvin ohjeistaa siinä sitten. Eli oletettavasti tälläkin kaudella Lapua on se suurin kilpakumppani, niin miksi Kirittäret on tänä vuonna parempi? No nyt ollaan parina vuotena ollut käyty ottamassa turpaa siellä syksyllä, niin kyllä meillä aika kova semmoinen voiton tahto alkaa olemaan ja me ollaan tehty kovasti töitä koko talvi, niin kyllä me ollaan keskitetty siihen, että nyt syksyllä kaatuu. Ja nyt jos mietitään tätä sun koko omaa uraa, niin mikä on ollut semmoinen kohokohta, mikä on edelleen mielessä? Kohokohta. No kyllä viime syksynä kyllä kulki peli hyvin ja tykkäsin pelata. Et silloin on ollut varmaan paras fiiliskin pelaamisessa. Et kyllä mä voisin laittaa sen koko syksyn kohokohdaksi. Kiitos. Kiitti.